ja näin, mutta katsotaan. No niin, moi kaikki. Eli nyt me tässä tulin talteen äitinkylillä. Vein tuon vanhan satulan postiin, koska minä nyt sain sen myytyä, eli se oli niin, että... Ja uusi satula on siis tullut, niin kuin olen Facebookissa ilmoitellutkin, että haettiin satula ja toivotaan, että se on sopiva. Eli tästä päivästä tulee videota sen verran, että vielä sovitaan se satula, eli näitä samppuakin vähän se. Ja minä nyt on tässä ollut kohta jo puoli tuntia tallilla, eli olen tässä töitä tehnyt. Tänään on siis tiistai, 28. päivä. Video, että kertoo sitten vähän näistä minun työhommista, enemmän niinku tämmönen työkokeilijan tämmönen viikko, että kun työkokeilussa ollaan, niin tulee sitten siihen vähän asiaa. Minä olen meinannut tehdä teille semmoisen videon tästä minun työharjoitteluun liittyen, että minkälaisia töitä tähän minun työhön kuuluu ja mitä minä saan täällä tehdä ja mitä en. Se pitää saada jotain niin kuin mahdollisimman paljon videokuvamateriaalia tähän, koska mä nyt haluan saada tän onnistumaan, kun kerran on tällaisen aloittanut, että nämä videot ei ole sitten turhaan täällä, että mulla on... Yritän saada mahdollisimman selvää ja hyvää videota ja tällaista. Joo. Jäätyä, mutta se jotenkin teki silleen, mutta eli se video nyt hävisi mun puhelimesta, siitä tuli jonkin oma 10 minuuttia pitkä, joten
Mä nyt ajattelin kuvata tässä nyt uudestaan, mutta en sitä harjaamista, mä vaan näytän teille tämän meidän uuden satulan. Eli tää on... Itse tää on tumma kuva nyt. No, mutta kuitenkin tässä on satulla mä äsken pistin nämä jalustimet tähän. Tuossa on säkätila nyrkin verran suurin piirtein ja tää on siis samanmerkkinen satula, minkälainen meillä on ollut. Tästä nyt näkee vähän valo heijastuu tähän näyttöön, niin tommonen. Sinä vaan mökötät sinne, kun sinä et yhtään tykkää. Tää äiti koko aika vekslaa satulan kanssa. Niin. Niin. Elikkä tällainen satula. Tuossa ei ole sen Lahtinen ja Sorovuuden Lahtinen satula. Ei